Hyvää iltaa, katsojat. Minä olen Inka Kokkonen ja tämä on Big Brother Lumit. Tänä vuonna kilpailijoina toimii meidän upeat opettajamme. Heidät on lukittu Lumitin kolkoille käytäville kuukausiksi. Täällä heidän pitää suorittaa erinäisiä tehtäviä. Ja viimeinen, joka säilyy talossa, voittaa koko kisan. Soittaa niille Otavan miehille, että mieshierojallakin oli niistä myöhästyi. Heikki, saavu päiväkirjahuoneeseen. Sinun täytyy saada tämän illan aikana kaikki PP-talon asukkaat mukaan johonkin valitsemaasi aktiviteettiin. Mikäli onnistut tehtävässä, saat opintopisteitä. Yes, tää on hyvä. Take me home, country road. Hei, mulla olisi ihan hirveän hyvä idea. Voidaanko me pelata jotain tutustumisille? Ei kun mulla on vielä parempi idea. Kaikki mukaan! Tulkaan joku, kaikki mukaan! Tanssitaan hieman. Joku, Sari! Tulkaa ne joku sitten mukaan. Kaikki yhdessä. Joku. Take me home, country road. Sari, olisitko lähtenyt Heikille daamiksi Country Roadsiin? No, se on ehkä sellainen... No, siinä ei välttämättä sitä tarvita sitä paria aina, että sen voi yksinkin sitten tanssia. Tai... Täällä se on! Black Box. Oi, miten minä olen sinua odottanut. Mistä sä tykkäät? Tästäkö? Black Box. Yeah. Kerttu-Liisa, saavu päiväkirjahuoneeseen. Vai että minun pitäisi ilmoittaa Villelle, että meidän Rambo-esitys on showbandin tilalla. En minä tiedä. Minä en ota sitten mitään vastuuta, mitä Ville tähän sitten on mieltä. Tämä kyllä kuulostaa nyt sille, että minä en. No, kaipa minun pitää tämä sitten tehdä. Ville! Tässä on nyt sattunut semmonen juttu, että meillä on tässä samaan aikaan Rambo-esitykset, kun teillä on showbandin keikka, niin nyt pitäisi siirtää sillä, että te siirrätte teidän keikkaa niin kuin muuhun ajankohtaan, että niin, tässä on nyt käynyt niin. Has, kyllä tämä IT-linjalaisen temput tiedetään, että... Mut en minä haluais sanoa näin, mutta kun minä en pysty tähän, minä en pysty nyt. Minun on otettava hermoloma, kun tässä on ihan liikaa kaikkea, kun tässä on ramput ja on diplomeitten arvioinnit ja
Minä en pysty. Minun on pakko lähteä. Minä otan hermolomaan tästä kaikesta nytten. Rankka viikko ja paljon pitkiä päiviä takan. Mielenkiintona Pina Colada ja rata. Ilta on vielä Katsotaan mitä tuolla on. kumota. Tää jäinen puukkokuori on aika tuhota. Pidän kaksi käsi kiinni juomista niinku. Terve! Terve! Minä Tervosta. Mä oon Saarissa haitari ja soitellut. Terve, voi että terve, voi. Mene nyt Pauliina siitä. Heikkinen! Pitäisikö se pihvitä? Pitää. Tervolaisista. Mene nyt sinä. Silti mulla on vielä naamataulu vakava. Ilta on vielä nuori ja aikaa kumota. Tää jäinen ulkokuori on aika Matti! Iso kutujärvi päästä! niinku ta. Come to daddy. Pidän kaksi käsi kiinni juomista niinku. Antakaa energian virrata, alkuääniä. Alkuääniä. Noin, energia virtaa. Energia virtaa. Tuulimylly. Juha, tule sinäkin mukaan. Sitten hieman ässän sihinöitä. Tuntekaa ilma ympärillänne. Antakaa äänen vapautua. Mielenne nousevat aivan uusiin laulun ulottuvuuksiin. Ei, Juha, onko sinulla kahvia siellä? Ei nyt tällaista voi. Herran jestas, vaagushermo häiriintyy. Semmoinen tietysti semmoinen tosi kiva ilmapiiri. Tai sillä niinku, ei niinku tavallaan se olisi koko ajan semmoinen lähtösuorassa. Inka on lähettänyt teille kirjeen. Inka muistaa minua vielä. Se lähetti kirjeen. Voi Jaakko rakas, se on meille kaikille. Nyt ne pikkuystävät piiloon. Teidän tehtävänänne on pelata funkyballia. Tiedättekö te mikä on Fungiball? Teistä tehdään 2 4 hengen joukkuetta. Hävinnyt joukkue potkitaan talosta. Siis Mikosta on mihinkään. No ei oo. Moi minun pienet, ottakaa muumitarroja tästä. Ota sinäkin. Bra, bra, bra. Pa. Bra, bra. Tämä on Big Brother. Jenita ja Cecilia poistetaan talosta sääntörikkomusten vuoksi.
siis millään pahalla kollegoja kohtaan, mutta oonhan mä tämän koulun pätevin matikan opettaja kuitenkin ollut, että näkyihän se mun lähtökin noissa oppilaiden arvosanoissa tuolla pitkän matikan puolella. Eikä sitten integroidessa se sisäfunktion derivaatta pitää huomioida. Ja näkymätön ulkofunktio saattaa olla siellä muista ykkönen siellä potenssina. Ei varmasti lyhyt matikka kyllä tuota osaa. Kyllä sitä aina tuntuu, että on niinku ainut opo tässä talossa. Ja taas Vilma-viesti taas on... Siis Parkkisen Peppi on käynyt matikka koko vuonna ja... Tarvittisiko se jotain apua? Mitä taas? Siellä? Joo. Haloo? Ei. Joo, kyllä. Tarvii varmaan. Missä Jaakko on? Siis, sanooko Emmi jotain? Jaakko? Missä Jaakko? Jaakko? Missä Jaakko? Jaakko! Jaakko! Nyt! Jaakko löytyy täällä, Jaakko! Joo. Alkaa vaikuttaa nyt siltä, että Jaakko, sillä on jotain Inkan kanssa ja se vaikuttaa tosi paljon meidän tuotantoon. Meidän on häädettävä Jaakko pois talosta. Joo, se on varmaan paras. Ota, mulla on tää Vilma-viesti nyt, mä vastaan. Vois käyttää niinku padeissa. Asiahan on siis näin, että kun kenkä on jakkaran päällä, niin se on jakkaran päällä. Ja kun se on jakkaran alla, se on jakkaran alla. Ja jakkarasta voi... Tämä on Big Brother. Jaakko, sinut poistetaan talosta. Ihana poika. Ei tällä nyt mitään voi. Voi kun täällä on niin sotkusta. Tämä aula emänä homma on niin vaikeeta ja Tiinallakin on jalat tuolilla. Tämä ei sovi, ei käy päinsä tällainen. Tämä on ihan kamalaa. Ihan hyvä tämä on. Minä yritin, mutta mulla on niin hermostumaan osana. Kiva mennä. Näyttää kyllä hienoa. On oikein hyvä. Noniin. Nyt tuli kuulkaas tehtävä. Joo, meidän olisi tarkoitus siivota tämä musa-aula. Ei korjata hommia. Sitä minäkin. No niin, sieltä. Kaikki. Ottakaa nyt joku. Se on ensimmäinen mahdollisuus päästä eroon tästä kapistuksesta. Jahas, minä otan Jaakko. Niin pitää. Kyllähän täällä saa olla. Täällä pitää olla. Joo. Eikö niin? Mutta ei saa tietenkään niinku liikaa mitään liikaa. Sillä kyllähän täällä on ihan niin. Onko ja Ville? Mitä te teette? He varmaankin siivoavat. No tää on sitä siivoamista. Voi mitä tilaa täällä onkaan, kun se paholaisen pöytään poissa. Eikä olekin onnen päivä. Onnen päivä. Yeah, and what now? Tämähän vasta rentouttaakin. Hilts! Minä olen vaikka kuinka monta kertaa sanonut sinulle siitä, että tuo häiritsee muiden työrauhaa, niin voitko ystävällisesti laittaa sen pois? Kuulepas Erika, meillä on tässä nyt oikein tärkeä opetushetki meneillään. Ei, mutta tämä on niin epäreilua, kun tästä on monta kertaa puhuttu, että kaikki tarvitsee sen oman ajan ja oman rauhan. Siis tämä ei ole todellista, minä olen niin monta kertaa sanonut, että se on niin epäreilua, miten hän häiritsee työrauhaa kaikessa ja
tässäkin tilassa on joku ollut ennen minua käyttänyt hajuvettä. Nyt alkaa henkeä aistaa, se autokin meni katolle, siis älä jaksa mun kemian tunti ja toi tulee tänne häiritsemään työrauhaa, siis päästäkää mut ulos täältä oikeesti. No niin kaikki, Peppu irti penkistä nyt. Vähän jalotellaan. Move your hips like that. No niin, sieltä lähtee, kuule, sieltä. Tämä on Big Brother. On häätöäänestyksen aika. Asukkaat äänestävät yhden asukkaan pois talosta. 2 pistettä Marille. 2 pistettä Marille. And my 2 votes goes to Mary. Annan 3 pistettä Mari Koistiselle. Annan 2 pistettä Marille. Joo, täällä on kyllä kaikki niin makeita tyyppejä, että en kyllä ketään haluaisi äänestää, mutta kyllä mä 2 pistettä annan Marille. Je vote på Marie. Mari. No arvaa. Joo. 2 pistettä Marille. 2 votes for Mari. 2 ääntä Marille. Minä annan minun pisteeni Marille. 2 pistettä Marille. Itse asiassa tämä syy, miksi äänestän kyseistä henkilöä, on se, koska hän on ketään asiasta talossa. Ja hän on asiasta talossa, koska hän ei ole asiasta ja tämä on asiasta. Siksi muilla ja sillä on paljon enemmän fysiikkaa, kuin aikaisella kuin esimerkiksi Ville Heikkinen. Eli annan 2 pistettä Mari Koistiselle. Minä äänestän Maria. Siis voittoon siis. Sitä mä siihen. Ville, osallistuisitko häätöäänestykseen? Joo, mä tuun ihan kohta. Mutta 2 pistettä Marille. Äänet on nyt laskettu. Äänestyksen tulos on, että Mari Koistinen, sinut on häädetty BB-talosta. Ole hyvä ja hyvästele muut asukkaat. Minä luulin, että se semmonen Education Island oli huono formaatti, mutta tämä on kaikista surkein kyllä. En kommentoi lähtöön enempää. Miksiköhän Mari äänestettiin pois tästä talosta? No, toisaalta jos ajattelen jokaista teistä, jota häntä äänesti, niin ensinnäkin Ville. Niko, turpa kiinni jo. Sinut on poistettu talosta. Tulipa ihana rauha ja hiljaisuus. Tiedättekö, näin eilen semmosen Tartsanin tuolla salilla. Sanois muuten ääneen. Iiron bassoääni sopis tähän hiljaisuuteen tosi hyvin, hei. Niin sopis. Nikon äkillisestä poistumisesta johtuen tuomme uuden asukkaan BB-taloon. Pasi. Sinut on äänestetty ulos BB-talosta. Mitä? Mutta minähän olen kultaisen harmonikan mestari. No niin, ja kaikki kyykkää. Reidet on mun lempilihakset. Joo, Iirot tosi hyvä. Hei, kattokaa Iiros malli, kattokaa. Just tämmönen syvä kyykky. Ja samalla sit semmonen ilme yleisö, se pitää vietellä se yleisö oikeesti niin se. Joo, siis Kaisa, näetkö, kato. Sun pitää... Joo, just noin, joo. Seuraavaksi kyykkyhyppy ja reidet vahvistuu vielä lisää. Joo, juuri hyvä. Mitä täällä tapahtuu? Mä oon tämmönen rento alkulämpö. Ja sit tämmöstä niinku oman kehän että niin vielä sullekin hyvää. Juu. Pidetäänpä tässä välissä ruokatauko.
Have you ever seen teacher die in a classroom? Vittu mikä villilänsy! Hemmetti, tämän takia tänne ei tule muita kuin musalaisia! Siis tämä on niinku samanlaista sekoilua kuin Mikkikin Heviököt, hemmetti, minä lähetän tätä nyt! Kai sinä ymmärrät, että tuossa ei oo mitään järkeä. Siis ainut positiivinen asia on tässä se, että tuolla ei ollut sentään IT-linja oppilasta. Kyllä, mutta muista hengitellä ja mitä sinä aina sanoit niistä soinnuista? No, että... Terssitön sointu on niinku mies ilman munaa. Muista oma jo muista se. Ja kohta hyvä, just noin, vitsi sulla on penymät takareidet, joo. Sitten sieltä lähdet kävelemään, kuule, eteenpäin. Just noin, hei, siis tosi hyvä asento, siis on ihan täydellinen, kuule. Siis vitsi. Mies hierojalla viikonloppuna. Joo. Yleisöäänestyksen aika. Yleisö on äänestänyt talosta häätöäänestyksellä asukkaat Iiro, Heli Mäntylä, Helja Kortela, Anna Voutilainen-Veijonen, Mirja Visuri, Raija Räsänen, Sanna-Maria Kuula, Sari Pennanen sekä Kaisa Heikkinen. Mutta tuotantopalaverin jälkeen päätämme palauttaa Jaakon taloon. Jaakko poistettiin talosta vääristä syistä. Jaakko, hei. Ihana poika. Vähän kyllä harmittaa kieltämättä. Eikö hissihyppyjä? Ei hissihyppyjä. Tuhat työtä ainakin, tahdon kanssasi suun. 100 kesää, 1000 työtä valvoisin, luona rakastettuun. 100 kesää, 1000 työtä kaikkineen, oisit mun oma nain. 100 kesää, 1000 työtä rakkautta. Mä en kyllä jaksa enää. Kyllä minä. Vauhdetaan. Nyt. Katson sinne taivaan, tähti kirkkain sua. Taas mä pynnöin vaivaan, ohjaa kotiin mua. Katson sinne taivaan, tähti kirkkain sua. Taas mä pynnöin vaivaan, ohjaa Eikö se niin ollut, että se joka viimeisenä taloon jää on pelin voittaja? Por favor. Oh no, no, no. Señorita, por favor. Oh no, no, no. Silloin tiesin kyllä sen, hän on juuri sellainen. Yhden illan yrittää ja jos se onnistuu ei jää. Señorita, por favor. Oh no, no, no. Señorita, por favor. Oh no, no, no. Se oli kauhean komea mies. Ei, mutta hei. Hei. Minullahan on se semmonen suuri sisääntulo. Että täällä kaikki juhlivat, on hullut pirskeet, on hienoa, saatko jotain hienompaa valoa? Jotain, hei, aivan siis tämmöiset juhlat on. Ja sitten tuolta keskeltä takaa saavun sisälle, dramaattisesti tanssijan silmä edellä. Ja sitten tulee semmonen rauha laskeutuu. Aivan, no juuri näin. Aivan, sinä tajuat tämän.